Hei taas kaikille ja tervetuloa tähän puutarhaunelmia peltonurkkaukseen. Olemme tällä kertaa täällä Ahvenanmaalla eli Ålannissa, jossa jokaisella pikkupuutarhurilla on yleensä tällainen noin 6000 hehtaarin kokoinen pieni peltonurkkaus. Ja käymme tänään läpi sitä, miten perunaa, eli ruotsiksi chips, nostetaan maasta. Siihen tarvitaan seuraavat välineet. Kuokka, äänpäri ja pussukoita. Näin. Sitten ei muuta kuin hommiin. Ja tällä kuokalla tosiaan lyödään niin kovaan kuin lähtee. Ai saat! Ja pitää muistaa tosiaan, että ei lyö omaan jalkaansa. Ja tätä varten kannattaa varustautua kuitenkin laittamaan tämmöiset turbosaappaat. Tähän käyvät muutkin kuin perunaa varten valmistetut esimerkiksi metsäkonesaappaat. Näin. Sitten aletaan kaivaa sitä peruna. Sieltä tulikin yksi peruna. Ja tämä on, niin kuin kaikki tunnistavat, Timo nimistä lajiketta. Heitämme sen äänpäriin. Noin, se on äänpärissä nyt. Lisäksi on hyvä, jos joudutte työskentelemään täällä tax-free-alueella eli Ålannissa, hyvä osata muutamia sanontoja. Esimerkiksi perunapellon kohdalla tulee mieleen tällainen sanonta esimerkiksi viulo lök. Ja sehän tarkoittaa, me viljelemme täällä perunaa. Ja kuten sanottu, perunahan oli Ahvenanmaalla ruotsiksi siis sanottuna Oy Chips AB. Oy Chips AB. Lisäksi on todella hyvä, jos osaa jotakin tekniikan termejä. Voin opettaa tässä erittäin hyödyllisen sanonnan. Vem fan har tagit min skiftnyckel? Ja sehän tarkoittaa, että kuka piru on nussinut minun jakoavaimen. Ja näillä pärjäilee aika pitkälle tässä perunannostossa. On ensinnäkin nostotekniikka hallussa, toiseksi tekniikkatermistö. Kolmanneksi on aimo-annos raakaa voimaa. No niin, minä jatkan tätä pientä puuhastelua. Ja tosiaan joskus voi joutua tällaisinkin maatöihin täällä kaukaisessa Ålannissa. Ei muuta kuin ensi kertaan ja heippa dei!